Tervetuloa ensimmäisen videon pariin NL Custom Detailin kanavalle. Tässä kanavalla tehdään prätkä- ja autohommia, projekteja. Ja nyt ensimmäisenä olisi prätkäprojektia. Tosiaan mä löysin tuolta Mikkelisuunnilta Kawasakin GPZ500 prätkän, josta nyt rupeaa tulemaan Cafe Raceri, ja sitä seurataan tätä projektia tällä kanavalla. Mä teen siitä keissistä matskua tänne, ja samoin myös Instagramin puolelta löytyy materiaalia aiheesta. Mutta pidemmittä puheitta, niin pyöräautossa lähdetään purkaan auto tai autosta pyörä ja ruvetaan hommiin. Vitsi, tää oli hyvä hankinta. Tää on hyvä aihe ja tästä nyt pitää vaan rupea suunnittelemaan ja visioimaan siitä kafea. Mä tossa otin, oli tankinkorkki vähän, tai lukko oli pikkasen jumissa. Sain sen kuitenkin auki, mitään rikkoutumatta. Nyt mä laitan vähän sinne bensaa ja akusta vähän virtaa ja kokeillaan, että lähtisikö se vaikka käyntiin. Joo, virrat tulee. Kaasuvajeri ainakin jumissa. Hyvä. Joo, kyllä tää nyt jää siihen, että ruvetaan rakentaa ja starttaillaan sitten tää oikeesti käyntiin sitten, kun tää on niinku laitettu. Bensahanakin tiputtaa koko ajan bensaa läpi ja sit kun laittaa varatankille, niin sieltä tulee ihan solkenaan, että toikaan ei oo kunnossa. En tiedä pääsikö sieltä kaasareihin asti bensaakaan ja tuosta akusta vähän ehkä virta loppuu. Täytyy rupea nyt ensin ottaa nesteet, öljyt, kaikki tästä ulos. Lähdetään tankista liikkeelle. Otetaan tankki ensin pois, niin saadaan noin bensat veke. Tää olikin kivasti jo tälleen valmiiksi irti. Noin. Noin. Lenkkialainta, 10, 10, 10. Oisko 10? Siinä on 10.
löytyy öljyproppu tuolta jostain pimeydestä. Siellä. Siellä olikin myyjä laittanut puhtaat öljyt, mutta ne nyt menee valitettavasti paljon. Mistäköhän meillä lähtee jäähdytysnesteet ulos? Veikkaan, että toi. Kokeillaan siitä. Täytyy vaihtaa ranskat näihin hommiin. Lypsetään. Miten musta tuntuu, että mä taidan ihan ensimmäiseksi pestä? Täällä on aika kakkasta joka paikassa, että ehkä tää kannattaa nyt pestä ihan ensin. Mukavempi puhtaita osia purkaa. Nyt on paljon mukavampi puhtaasta pyörästä alkaa purkamaan. Täällä on mun halliassistentti unilla. Nodi, joo. Hyvä.
No niin, siitä lähti aika hyvin jo tavaraa pois. Muhkeet putket, aika painavat tämmöiset orkkisputket, niin ne yleensä on. Takahäkkikin aukesi, kun saatiin ylimääräiset roivut pois. Tosta vielä vähän lamppua pois ja johtosarjaa tosta sivuun. Niin hyvä tulee. Ja täältä vähän näitä jalkatappeja pois. Ja ketjusuoja täytyy ottaa. Sitten laitamme runkoa poikki. Muistetaan suojaus. On siinä tekemistä. Ei auta kun nyhertää, mutta hyvän näköiset tulee. Tämmöiset kun mä saan näistä koko putkista, niin sit on hyvä. Olihan siinä homma, mutta nyt on se ensimmäinen putki kiillotettu. Veikkaan, että tää on aika mageen näköinen. Tuohon musta moottori. Koneeseen tulee kiiltävän mustat posket ja mattamusta lohko, sylinterikansi. Niin mä veikkaan, että tää passaa aika hyvin tää putki. Tsekataan. Aika jees. Toimii. Tästä tulee siistin näköinen. Toinen putki vielä. Vähän linssilikainen. Noniin. Hyvät jäljet jäi mulla naamaan noista suojalaseista. Mutta pakoputkiurakka on nyt valmis.
tuli aika hyvä, vai mitä olette mieltä? Saa kommentoida. Nyt on kiiltävät puhtaat. Mä vedin niihin vähän öljyä päälle, ettei ne ruostu. Mä en nyt oikein tiedä, mitä näille pitäisi tehdä, jotta noi pysyis. Tietysti tää nyt ei ole pyörä, millä ajetaan ihan kurakelilla, mutta jos sä tiedät, mitä noille pitää tehdä, niin heitä kommenttia. Hei, iso kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Tässä ensimmäiset palat NL Custom Detailin kanavalta ja ensimmäiset hommat Kawasakin parissa. Tämän parissa jatketaan projektia eteenpäin myös seuraavan videon parissa. Pistä kanava tilaukseen ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos.